On olemassa makuja, jotka eivät kuulu yhteen, mutta joskus juuri siinä piilee niiden taika. Suomi-viina, kova, kylmä ja armoton kuin talviyön pakkanen. Se ei odota mitään, se ei anna periksi, mutta kun sen vierelle asettuu jotain yhtä syntisen makeaa kuin Fazerin ananaskarkit, kaikki muuttuu. Tämä ei ole tavallinen drinkki. Tämä on kertomus kahdesta maailmasta, jotka kohtasivat toisensa. Se on kuin kielletty rakkaus. Viinan ankara polte ja ananaksen hurmaava makeus kietoutuvat toisissa niin kiihkeästi, että jokainen sijamaus tuntuu lupaukselta, joka on pakko rikkoa. Aluksi karkin makeus lumoaa, vie sinut mukanaan kuin pehmeä kosketus, joka lupaa hieman enemmän. Mutta sitten Suomi-viina iskee vastapalloon, polttaa huulilla ja kielellä, ei päästä otteestaan. Se on samaan aikaan nautinto ja rangaistus, eikä siitä saa tarpeekseen. Mutta tämä juoma ei ole niille, jotka haluavat pelkkää makeutta tai pelkkää voimaa. Tämä on niille, jotka haluavat tuntea molemmat. Ne, jotka uskaltavat sukeltaa suoraan kontrastien keskelle ja antautua kiihkeälle maistelulle, jossa makeus ja polte tanssivat yhdessä hurmoksessa. Herkullista.